ole ajatusten tämmöinen selvä näkijä tai ennustaja, vaan kaikki perustuu ajatusten lukutekniikkaan, mitä mä olen sitten harjoitellut tässä muutaman päivän aikana. Ajatellaan jotain lukua, jossa on 5 numeroa, eli aika suuri luku, eikö näin? Okei, Herra, ensimmäisenä, jos sä voisit kirjoittaa tämän sun valitsemasi luvun tähän ensimmäisen pisteen jälkeen. Ja sitten kohta mä pyydän sua tekemään saman. Ja sitten kolmas henkilö ja sitten Herra viimeisenä. Eli me saamme tämmöisen suuren 4 luvun yhtälön. Okei. Mutta älkää näyttäkö näitä lukuja vielä kenellekään, pidetään tämä salassa. Varsinkaan minä en halua tätä nähdä, paitsi tämän sun valitseman luvun. Okei. Eli sä voit kirjoittaa haluamasi luvun tähän paperille. Pieni hetki. Okei. Hienoa. Nyt on erittäin tärkeää, että sä et näytä, mitä sä kirjoitat siihen, mutta kohta mä sanon 1–9 sekä vielä 0. Mä lasken 1–9 ja sanon vielä 0 perään. Ja mä haluan, että sä valitset niistä 5 numeroa, mitkä susta tuntuu, että mä haluan, että sä valitset. Okei. Ja sä voit toistaa numeron 2, 3, 4, 5 kertaa jopa, jos sä haluat. Mutta kuuntele mun ääntä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 0. Kirjoita haluamasi luku paperille. Ja siirrä vihko seuraavalle henkilölle. Sama juttu. Kuuntele mun ääntä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 0. Valitse noista 5 numeroa. Numerot voivat toistua. Ja Herra viimeisenä sama juttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 0. Mä toistan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 0. Valitse näistä 5 numeroa. Okei, mä voin ottaa kynän ensimmäisenä ja sitten vihkon. Mutta mä haluan ehdottomasti, että minä en varmasti näe, mitä täällä vielä lukee. No niin, nyt minulla on kysymys. Onko täällä talossa esimerkiksi tilintarkastaja tai ketään matematiikkaneroa, numeroneroa? Voitte paljastaa ystävänne. Kuka tunnustaa olevansa hyvä numeroiden kanssa? Ja nyt sun tehtäväsi on laskea nämä kaikki numerot yhteen. Eli plussaat vaan sieltä lähdet niin kuin ennen vanhaan. Muistat varmaan, miten homma tapahtuu. Sulla on silmälaseet, eiks? No niin, mutta älä näytä niitä numeroita mulle, älä näytä ne kellekään. Todella tärkeää, mä en halua nähdä mitä ne on. Okei, eli nyt sä vaan lasket ne kaikki numerot, luvut yhteen. Okei? No niin, mä olen tuonut mukanani hieman numeroita. Näissä on kaikissa joku luku. Ja nyt mä voisinkin antaa, mä annan sulle tuon, älkää näyttäkö vielä kenellekään mitä tässä paperissa lukee. Sä saat ton. Ja sitten sulle mä voisin antaa vaikkapa, ottaisit sä ton 5 vai? Mä annan sulle ton luvun. Pitäkää nämä vielä itsellänne, koska sä voit ottaa ton. Ja sit vielä me otamme, oot sä 3. Mä katson, et sä olet 3, sä olet tollainen luku. Ja sulle mä annan 0 vai sä otat ton. Okei, selvä. Älkää näyttäkö näitä numeroita vielä kenellekään. Miten menee? Hyvin? Okei, oot sä saanut laskettua kaikki luvut yhteen? Joo, tuossa alaspäin. Mikä tää tämmönen luku on? Miljoonia. Eli mikä sulla on siinä? Kaikki luvut yhteen. Siis, joo, kyllä juuri näin. Eli toi luku. Kaikki nämä luvut yhteen. Eli lähdet tuosta, mitä toi on? 5 + 5 on 10, + 8 on 18, + 4 on 22. Sä pistät 2 sinne ja 2 menee sinne ylös. Noniin, nyt lähtee. Kellä laskukonetta mukana? Joo, onks kellä laskukonetta mukana? Me tarvitsemme apulaisia täällä. No niin, hyvin menee. Onks meillä tässä live-musiikkia taustalla?
valmis? Aika lailla. No niin, hyvä. Eli onko toi... Etkö saa selvää mun numeroa? En, mutta sä tiedät mitä sä oot kirjoittanut, eiks näin? Otetaan tää sun vastaus tohon noin. Haluatko vielä tarkistaa tän sun vastauksen? Sä luotat, että se on oikein. Okei. Eli otetaan sulle mikrofoni tästä näin. Ja sä voit itse asiassa lukea sen sun tuloksesi nyt ääneen. Mitä sä sait näistä luvuista? Ensimmäinen numero on 2. Okei, sano vaan. 8, Joo, 1, 1. Joo, sit. 1. Ja sitten oli vielä 2 siellä. Joo, tää on epäselvä, mutta Joo, okei. Eli kerrotaan. 4 teistä te olette valinneet 5-numeroiset luvut. Valinta oli periaatteessa vapaa, eiks näin? Sä olet laskenut nämä numerot yhteen. Joo, ja sulla on vastaus siinä. Oikein. Sitä me emme tiedä. Mutta tämä on sun laskemista. Teillä on kaikilla numerolappuset, mitkä annettiin teille ennen kuin me saatiin tämä tulos, eikö näin? Eli nyt vielä, voitko sanoa kovalla ja kuuluvalla äänellä nämä numerot? 2, 8, 1, 1, 1 ja 2 näköinen häkkyrä. 2, 8, 8, 1, 1, 1, 1, 1 ja 2 2. näköinen häkkyrä. Mutta ei siinä kaikki. Ei 2, 8, 1, 1, 1, 2, vaan 28. marraskuuta 2012, aivan kuten tänään! Kiitoksia sinulle. Mikä paineen arvista joului. Hienosti. Kiitoksia meidän kaunille ja komeille assistenteille. Mä haluaisin julkistaa teille nyt tämän minun tulevan seuraavan projektini. Tämä projekti on tavallaan haaste. Ja tätä haastetta tai tätä temppua ei ole ikinä tehty Suomessa aikaisemmin, tai itse asiassa ei missään muualla maailmassa. Ja tämä temppu, mistä mä kohta teille kerron, on teoriassa mahdoton toteuttaa, mutta mun työni kenties on tehdä mahdottomasta mahdollista. Ja sen pitemmittä puheitta. Ehkä mä voisin vielä mainita, että monet teistä ovat varmaan nähneet taikureita ympäri maailmaa hävittävän lentokoneita tai vaikka nyt Vapauden patsaan. Mutta koska mä olen nyt palannut takaisin kotimaahani, mä haluaisin tehdä jotain todella suomalaista. Eli hyvät naiset ja herrat, minun seuraava ennustukseni julkisesti tulee olemaan. Mä ennustan helmikuun lopussa pelattavan jääkiekon SM-liigan kierroksen tulokset. Ja mä aion tehdä tämän ennustuksen viikkoa aikaisemmin, ennen kuin nämä tulokset tulevat julki. Ja missä ja kuinka me tämän ennustuksen teemme, riippuu siitä, kenen median kanssa me tämän tempun sitten loppujen lopuksi tulemme tekemään. Monet teistä nyt varmasti miettivät, miten tämä on mahdollista, mutta mun kysymys kuuluu, että miksi? Ja vastaus on, että jos mä uskon, että mä pystyn johonkin täysin mahdottomaan, se tarkoittaa sitä, että joka ikinen teissä yleisön joukossa myös pystyy vaikean tilanteen tai haasteen edessä samaan mahdottomaan. Ja salaisuus tähän on asenne sekä positiivinen ajattelu. Kiitoksia teille, hyvät naiset ja herrat. Nauttikaa teille illasta.